Tässä on nyt tämä, että Alanne voi antaa myös kanssa palautetta niin kuin esimiehelle. No joo, mä ajattelin, että... Tai... Ei tässä nyt mitään niin kuin ihmeellistä silleen yleensä ole, mutta että ihan suoraan voi sanoa. No joo, ei mulla mitään. Joo. Joo. Kuule, eiköhän tää ollut tässä tältä vuodelta. Joo. Kiitos. Sä sanoit siinä kehityskeskustelussa siitä palautteesta. Ja mistä palautteesta? Siis siitä, että saa antaa palautetta. Milloin vaan? Mulla on avoimet ovet. Johtamisen filosofiaan kuuluu se, että alaisten mielipiteitä ja mielialoja kuunnellaan jatkuvasti. Kehityskeskustelupa niin. No kun... No kun musta tuntuu, että sä et oikein aina kuuntele. Kuuntele? Siis miten niin en kuuntele? No esimerkiksi toukokuussa, kun meillä oli se ranskalaisten keissi, joka tehtiin ihan järjettömästi ylitöitä, niin sitten kun mä sanoin siitä, niin sä lykkäsit mulle sen IT-kehityskeissin ihan järjettömällä aikataululla. Kyllä mä siitä selvisin. Niin. Ja hyvin selvisitkin. Kaikki hyvin. Joo. Eiku ei. Kun musta tuntui siltä, että sulla on niin kiire, että mä en saanut sanottua. Siis kyllä mä kuuntelen. Siis kun joku puhuu, niin mä kuuntelen. Sä sanoit siitä palautteesta. Ei ole mitään kehitystä, ellei saa palautetta. Mulla tää on tää, niinku mun johtamisen ihan, strategian ihan ytimessä tämä, että on avoimet ovet ja että jokainen voi tulla puhumaan vapaasti. Niin mikä sulla oli se ongelma?